Quella hai di solito. Tuo amore vai adesso. Tuo amore koko. Puolitoista mennyt Tuomo! Puolitoista! Ja näin sanotaan, että tarvitsen maailman kaksi vaihtoehtoa. Hyvä Teemu! Voitko tässä huutaa mitään? Voitko tässä kannustaa? Voitko sä kannustaa sinne? Minuutti pisteisiin! Mikko! Yhtään ei tiedä miten. Tuomo, pistä painetta sille polvelle ja tuo lantio alas pääst ohi. Tempiä Miikka! Just sinne! Tempiä Miikka! Taas mulle jalat. 30 sekkaa pisteisiin Tuomo! 30 sekkaa! 20 enää! Tämppi! Niin tämmöstä arvostan maksaa. Rasmus, ei huudella tommosia. Miikka ihan puukki. Kumpi on Miikka? Harmaa housunen on Miikka. Oho, molemmat! Kumpiko jo voittaa? Nyt kotlet taputus. Kato, nyt on... Se oli siinä. Miikka! Miikka voitti vai? Se on se meikä ammatikseen, että tätä tekee. Miikka vaan harrastaa. Hyvä Miikka! Hyvä Miikka!